Nuorten on ollut tapana järjestää mopomiittejä seinäjokelaisen Minimanin pihassa, mutta viime viikonloppuna kokoontuminen lähti vähän lapasesta. Nuoret potkivat muovisen aidan säpäleiksi ja sen korjaaminen tulee maksamaan useita tuhansia euroja. Minimanin johtajan mukaan paikkoja rikottiin paljon. Aiemmin myös liikkeen puutarhamyymälään on murtauduttu sotkien ja rikkoen paikkoja sekä kärrykatoksia on jouduttu uusimaan useaan kertaan. Miitin järjestäneet ovat tuominneet käytöksen ja ilmoittaneet, etteivät aio enää järjestää kokoontumisia. Mopomiitit ovat huolestuttaneet poliisia jo pitkään. Vuonna 2021 mopomiittiläiset piirittivät poliisiauton Lohjalla ja yrittivät viedä rekisterikilvet. Viime vuonna Tampereen miitissä tuikattiin mopotuleen.